Joo, surun päivä. Tuolla on meillä kepulainen rumpali ja se tuossa 2000-luvun alus heräsi ylistarolaastena. Ja voivotti, että voi saatana, se ikinä uskon, että herään peräseinäjokisena kuntaliitoksen myötä. Siinä kävi näin ja minä siinä sitten räkäset paskanaurut päälle. Ja ei mennyt kauaakaan, kun meidät jalasjärviset liitettiin Kurikkaan. Se on meidän surupäivä. Sinänsä tämän kuntaliitoksen myötä ei ole mitään positiivista. Me olemme itsemme kuitenkin pelastaneet sillä, että me tiedämme, mitä meidän hautakivessä lukee. Siinä nimittäin lukee, että mieluummin minä olen täällä kuin Kurikas. Mutta muistatko sä, mikä tulisi, jos Kyröskoski ja Pälkänen yhdistettäisiin niin uudeksi nimeksi? Mutta sen verran politiikkaa, niin justiin. Sen verran politiikkaa, että Juha Mietohan aikanaan oli Jalasjärven liittymistä Kurikkaan vastaan ja sitä myötä Mietaastahan tuli mulle poliittinen esikuva, jonka lausahduksia me kaikki tiedämme. Muutama tässä muistelemme tuota kymppitonniohjelmaa, jossa vastaus oli, että aivot, niin Mieta heitti kysymyksen, että mikä lentää pellolle ensimmäisenä, kun ajaa kolariin. Näin on. Kyllä toi olisi pitänyt tietää. Niin. Nyt kun on tällainen ohkaista aikaa, niin tuolla Pohjanmaallahan on mietitty sitä uutta kuntaliitosta, kun kaikilla on vähän rahat vähiskätä, kun se on se Vähäkyrö, Isokyrö ja Laihia, niin on mietitty, että vähän isoa Laihia olisi aika kova sana. Tämän nimi on Livinito Kurikka, ja näin kauan te joudutte odottaa, kun päälaulee, eli minä rupean laulamaan. Tämä kertoo liitoksesta Kurikkaan, Jalasjärve, tämä on tanssimusiikkia, ja tässä on ehkä koko illan kaikkein haastavin ja taidokkain instrumenttiosuus, nimittäin Kauko soittaa sähkörumpuja. Tästä ei ole kyllä sovittu etukäteen mitään. Joo, mutta tässä on haastetta. Kappaleen aloittaa rumpusoolo. Kaukoltakin kysyttiin, että mikä on sun musiikkimaku, niin tykkään Saikonskista ja Sossakovistin neljännestä ja Sibeliuskin menöö. Mutta kaikkein niin mä tykkään omasta rumpujen sanoista. Onko sä kuullut sen jutun sitä Sibeliuksista, kun ne kysyy, että millä sä aloitit? Sikä, että kyllähän oluella aloitti, ihan Finlandialla aloitti. Yeah.
vähän niitä paita kiinnostaa. Kumpeloo. Sitten lautaa. Notta K. K. Notta U. U. Notta R. R. Notta I. I. Notta K. K. Notta K. Sano vaan. Thank you very many. Tämä oli meidän kunnallisen lauluosuuden ensimmäinen osa.